Moi! Mä ajattelin tehdä mun huonevideo. Siis mä aion tehdä mun video seuraavaksi mun huoneesta, koska mä haluan esitellä tätä mun huonetta. Tai no mun yksi kaveri pyysi sitä, tätä videoa. Mä vittin sanoa sinne. Täällä voi olla sit ihan pikkasen sotkusta. Okei, no. Mä aloitan. Tossa on mun sänky. Mä oon nyt viimeksi nukkunut makupussin kanssa ja mä nukun siinä mun seinällä. Tuon verran vaan julisteita. Jos näkyy. Tässä on mun yöpöytä. Se on vaan toisella puolella. Tässä se on vähän sotkunen kanssa. Mä en ihan tajuu, että näetkö te vai ette. Ihan sama. Tuossa on mun vaatekaappi. Sekin on vähän sotkuinen. Sitten mun lattiakin on vähän sotkussa. Koska mä en oo ehtinyt siivota ja mulla on ollut ihan hirveästi kiirettä. Tossa on mun pöytä. Sori, mä en voi näyttää lähempää, koska mun akkujohdin virtaa ihan kohta, siis mä en voi tehdä tätä videoa. Joo, siinä on mun pöytä. Tossa on mun uusi kirjahylly. Siinä on vähän kaikkea. Tossa on mun pehmoleluja. Niitä on aika paljon. Tuolla on mun ihana tennari. Mikä toi on kello? Mä sain sen juuri synttärilahjaksi. Niin, sitten tuolla on oma läppäri, jolla mä teen tätä. Ei oikein kamera. Mulla on oma telkkarikin. Mistä näette. Sitten mulla on tällaiset hienot radiotkin. Tää on aika kiva. Tuo Suomen lipun mä oon tehnyt ihan ite. Sitten mulla on yövalu, koska mä pelkään oikeesti pimeää. Mut mä en voi sille ite mitään. Joo. Sori, tää video on ehkä vähän liian pikkunen. Mä haluan vielä näyttää teille yhden sopelitu. Tää on mun avaimen tai puhelimessa oleva kiinnittämään. Ihan se possu. Mä ostin tää kirppusalle. Sori, mä laitan mun hanskoihin. Nää on mun lempparit, tällaiset kivat jutut. Mun yksi pikkuserkku ei vaan tykkää näistä nimeä mainitsemattomalta. Mä haluan näyttää vielä yhden jutun teille. Mä oon aika hirveä tossa kuvassa. Mä oon just itekin huomannut se. Tuollakin näyttää ihan kuin mulla olisi poikia. Tossa mä oon vähän erilainen, jos vertaa nyt mun hiuksiin. Koska, mä oon 12 tietenkin, hihihi. Mulla oli just yhteen, että mä sain 2 ihanaa heppakorttia. Kattokaa. Tää on mun lemppari. Tää on sit toiseksi. Sitten mä sain sellaisen ihanan... odottakas. Mä näytän, heti mä löydän. Tossa. Mä sain jopa tämän tapaisen pikkuisen pollenkin. Sellaisen hevosen. Siinä on nimeltä mainittu, mä oon tullut pikkuserkku, niin näet sen sitten, kun mä tulen sinne kylään. Joo. Mä voisin vielä tähän mukaan esitellä mun pehmoleluja. No ei silloin nyt kauhean väliä, kuin paljon niitä on, mutta siis sitten mä sain tämän yhden kirppispussin mukana. Aika sepä pikkuinen lukka. Mä annan tähän yhdelle lahjaksi. Tuo hinta kannattaisi ehkä ottaa tosta pois. No hihi. Joo, no. Tässä on mun Hello Kitty. Se on aika huonos hapessa. Mä aion ehkä joskus vähän luokata sitä. Joo. Hei oikeasti. Sanokaa oikeasti, tää on aika. Siis piip puhelin. Oiks tää munkin mielestä huono? Katso. Mä laittan sen tarhemmin, tollasen sydämen jo. Blum. Mä voin esittää teille jopa muuta paroita samalla. Mutta tässä on tällainen hieno sormus. No se yksi. Mä rakennan tällaista 1000 palapeliä on tässä, kuten huomaatte. Tuolla näkyy. Ja tuollakin näkyy.
Mä rakennan tällaista hienoa jääkarhu-juttua. Aika kiva rakentaa. Varmaan sitten kestää ainakin. Mun äitillä oli varmaan jotain, oliko 5000 palaa, niin kiva sit kun meillä oli vanhassa talossa koko ruokapöytä täynnä se. Se oli ihan koottuna. Ai niin, me esittelemme mun pehmolevyä. No sitten mä ainakin joitain siitä. Tässä on tällainen kissa. Mä inhoanko vähän tätä rosettia. Miksi mä en ota sitä pois? Sitten mä oon vähän miettinyt. Sitä on kans tällainen. Tän nimi on Valkku. Täällä lukee Valkku. Sen nimi on sellainen. Se on ihana. Voi olla vähän helppo tässä. Tuollakin on yksi. Koitin säikäyttää, mutta ei se varmaan onnistunut. Hei, onko se jollain muullakin tällainen? Tää on tällainen. Se on vähän sinun pikkuinen reikä. Sitten täällä on kans Leo. Tän nimi on Leo. Tää on ihana päiväinen paksi. Leijona. Tässä on yksi Nalle. Tää on mun vanha vauvalelu. Mä löysin se mummilta vaarilta. Enkä mä tiedä miksi mä halusin ottaa tätä. Sitten mä oon ostanut viime vuonna Särkänniemestä. Särkänniemeen! Me mennään vaan koulun kanssa tänä vuonna Linnanmäelle. Oottakaa. Moi! Mä ostin tänä vuonna, ei kun siis viime vuonna tällaisenkin. Tämä on tehnyt ihan itse. Tää on niin mun lemppari. Mä sain tän viime vuonna synttärilahjaksi. Tällaisen sepän. Ja sitten tämänkin mä sain viime vuonna. Tällaisen tyttöoravan. Isona vaan tällaisen kokona. Joo, mutta en mä nyt esittele kaikkia. Vielä viimeisen mä esittelen. Viimeinen, mutta ei vähimpänä. Mun hienon hevosen. Toinen hevospehmä. Mulla on 2 hevospehmää ollut. Se lehmän tapainen ja tää. Joo. Mutta tästä tuli aika pitkä, sori. Joo, moi!